Huomenta. Tullaan korpielämään ja nythän on huhtikuussa mennään ja onkaan se 9. päivä ja Mika Aprikolan päivä taitaa olla. Ja ulkona on tuommoinen pikkusen lunta satanut, mutta ei paljonkaan. Ja sitten on pakkasta on 2 astetta vielä ja on se 9 käynyt yöllä. Aika lailla lupsakka ilma, pikkusen tuuleksi ulkona. Niin minä ajattelin, että tänä päivänä tehdään tämmönen kevy juttu, niin eli kun kävin Leenoa eilen kahtomassa, niin ulkoilutin sitä, niin minä ajattelin, että tehdään siitä ja nyt tämä alku palaa tähän videoon, niin käytin tosiaan. Ulkona oltiin erittäin kaunis ilma oli, mutta siinä Leenalla sitten tuli vessahätää, niin piti sitten lähteä, olisi ollut pidempäänkin siellä ulkona, niin linja-autopysäkillä siellä istuttiin ja ihmeteltiin ja katsottiin, kun ihmiset kulukoo ees takaisin. Linja-autokin siinä kuluki. Semmoista siinä eilen katseltiin ja ei tässä muuta kuin ruvettava kohta kahtomaan sitä Leenan videoja. Niin joo. Tässä on nyt tullut niitä puunkaatovideoita ja tullut vielä liisseekin siitä ja puuhalakasuja ja vaikka minkälaista käytännön videota nyt tullut tulevaisuudessa. Ja se tullut vielä toinen video siitä puunkaajusta, niin siinä loppuselvittelyjä. Siinähän on sitä touhua monenlaista, niin vähän semmoisia ulkovideoita. Mutta tämmönen nyt tuli tänä aamuna pätkä tähän, niin eipä tässä muuta kuin lähdetään kahtelemaan tätä päivää, että mitä se tämä päivä tuopi. Nyt on kotipäivä tänä päivänä, että ei nyt, eilen oli sitä Leenoa kahtomassa. Ihan tosiaan kohtalaisesti ihan pärjäs siellä. Joo, ruvettapa kahtomaan sitä Leenan videoon nyt, niin mitä siellä tapahtuu. Terve! Ollaan täällä Leenan kanssa Lohteella linja-autopysäkillä taas ollaan, mutta eri kohdassa mitä viimeksi on. Mikä nimilappu siellä on? Koko mikä on? Näytä vähän. Näytä minkälainen täällä on. Tuommoista. Täällä on paljon taloja. Kerrostaloja ja vaikka mitä taloja. Sitten tuolla on tuommoista ja tuolla on tuommoista. Ei oo numero. Mitä? Ei oo numero. Eikö oo numero? Jaa. Joo, on nyt kyllä tosissaan komia. Eikö oo? Tarkennoon linja-autopysäkillä on. Näkyy tarkemmin. No miten sulla päivä on kulunut? Mikäpäs siitä? Syönyt ja juonut. Eipä sitä muuta. Kyllä ne on vähän ollut. Kynnetiksi sillä on lakattu. Nämä on kuullut ihanaa. Sinertäväksi. Ihan valtaisen, mikä se on nyt se? Jaa, joo. Esmiina, eiku, mikä se on se? Niin, hän on lakka sinne. Jaa, on ne tietysti hoitajat monet lakka. Ei oo hoitajiin tullut. Joo. On kyllä, nyt on tosissaan mukava ilta kohta. Kohta ne laitan paikkaan. Nyt ollaan ulkona vähän aikaa, kun lähettiin kertaa, eikö niin? Ja nuin aurinko lämmittää, niin ei palele. Tosissaan hyvä ilma. Ei harvo on näin hyvä ilmaa. Mutta kyllä se näistä puolilla rupeaa olemaan.
hyväkin ilma. Sitten kääntää se näin päin. Kato kun peukalo tulee tuolta noin päin. Näin päin. Oh. Nyt passin. Tällä puolella on kato peukalo. Nyt sinne mennään. Vai oliko se oikein? No kyllä se pitäisi olla. Niin päin No ei oo. niin päin se pitäisi olla. No mä on Näytäs. tuolla ja tuolla. Ei ne nyt oikein kyllä ihan hyvästi. Ei ne oo ihan. No, kerittähän tässä. Ei tässä nyt vielä hätää oo. Kun ei me nyt vielä lähdetä minnekään liikkeelle. Nyt avokäsini voi olla. Ei valeile. Valeile nyt, se on näin lämmin. Kamera tänne ylös näin. No kokeillaan, joko se meni sitten. Ei. Tuolla on 2 sormea. Älä vie poikki, kun siellä oli 2. Niin, mutta kun tuolla on nyt 1 ja tästä pitää saada toinen tänne viereen. Tänne näin. Ja nyt sitten ja tosta noin. No nyt on hyvä. Nyt kiskot siitä. Nyt on. Silleenkin. Vai meittekö se mene? Eikö se tuo? Minä luulin, että se meille pysää. No niin. Mitä? Äitä. Lähettääkö? No ei meillä kiirettä ole sinne, kun täällä on mukava katsoa ihmisiä liikkuu. Eikö ookin? Vai mitä? Joo. On lämmin, on. Vaikka ei nyt pikke vähän tuuleksi, mutta ei tuo paljon tuuleksi. Nämäkin tarttuu tuonne. Mitkä jalat? Niin. Jaa, Tuon. niin. Joo. Niin. Lähetään ennen kuin me mennään tiukempaan, niitä ei saa. No niin, heippa. Sano sinäkin hei hei. Hei hei.